Morjesta. No niin, tänään sitten päästään jatkamaan tätä pumpun korjausta. Mä sain tän tiivistesetin tuolta netistä. Tuli parissa viikossa. Ei sitä liian Kiinasta, mutta niin näin päällepäin. En ole vielä mitään tätä kokeillut, mutta niin päällepäin näyttäisi, että nämä voisi olla aika sopivan kokoiset. Tosiaan tässä on ensimmäisenä niin tää Männäisen tiivisterengas. Ja tää on tosiaan tää on nahka. En tiedä onko sitä, vaikuttaa siltä, ettei sitä ole edes mitenkään erityisesti käsitelty millään aineella. On vaan painettu märkänä muotoon. Toinen on tää alaventtiilin niin tiiviste. Eiköhän tää täältä kukkaan sen saman tien. Ihan saman kokoinen. Ja sehän menee. Noin lähtee menemään sinne. Noin. Eli se on siinä. Ja sitten tää viimeinen, niin tää on itse asiassa tästä tää putken alapään tiivisterengas. Joka vaan estää, että niin sieltä ei vesiputkesta valu alakautta pihalla. Ja tämä tosiaan, eli noin on roskia. Käsittääkseni tää menee jopa, onkohan tää vähän niin ruosteessa. Menisköhän, se ei kyllä mene sinne ilman, että tarvitaan työkaluja. Eli tämmöistä irrotusöljyä kävin hakemassa tuolta ja tästä tänne niin tarpeeksi. Okei, sitten annetaan vähän aikaa vaikuttaa. Ei lähde saman tien. Ja taitaa olla niin, että joudutaan jättämään tähän näin niin kuin öljyä, että öljy vaikuttaa vähän aikaa. No niin, tossa kun toi öljy vaikuttaa, niin tuonne mä nyt voin ruuvata kiinni tuohon kuitenkin, että eli yrittääkseni se tulee ihan nämä oli muistaakseni 17 milliset pultit näissä. Kannat 17 millinen avain.
Jumalan kautta se aukesi. Olihan siellä vääntäminen. Okei, mutta tässä nyt näkyy sitten joka tapauksessa tämä yläventtiili, joka sulkee tämän männän painuessaan tätä vasten. Hyvä. No niin. Eihän siinä sitten vaan niin. Uusi tiivistysrengas paikalleen. Tääkseni se menee tähän näin. Muistetaan laittaa toi venttiili tonne väliin. Ja sen jälkeen ruuvataan tää takaisin. Ja sitten laitetaan tai tappi paikalleen. No. Noin. Sitten tuossa oli prikka välissä ja sitten tää sokka. Vähän laitetaan auki, niin se ei putoa sieltä. Noin. Nyt se olisi käsittääkseni laitettavissa takaisin. Ainakin tuntuu tiiviimmältä selkeästi. Täällä on tämmöiset metallilätkät tai pienet korvakkeet, jotka saa käännettyä tonne alle. Ja kun sitten nämä ruuvit kiristetään tästä, niin kiristää tän päällikannen. Kyllä sitä ei tarvitse vääntää ja ullun kireille. Jos olisi vähän siemenvettä, niin tää saattaisi lähteä paremmin. Mutta se tuntuu nyt paremmalta joka tapauksessa. Okei, on tiivis, koska... Noin. Ja meillä on vettä. Onhan se vähän likasta, mutta... Seuraavaksi pitäisi toi kansi tosta tosiaan tehdä uusi. Tommosena se on aika vaarallinenkin ja vähän hankala. Tää heiluu tää koko pumppu tossa päällä. Eikä kiristy kunnolla sitä vasta. Mutta tämmönen tällä kertaa. Moro!